No terve! Mä kuvasin teille äsken itse asiassa jo yhden kylppäriesittelyn, mutta sit vähän loppua, kamerasta loppu akku ja sinne se katosi tonne bittiviidakkoon, joten otetaanpa uudestaan. Eli siis vuorossa on vessa kautta kylppäri, mikäli no kuitenkin. Heti ekana kun tänne astuu, niin tässä on tällainen valkoinen pyöräinen matto. Se on tosi kiva, kun on aamulla paljaat jalat, niin voi astua siihen pehmoiselle matolle. Nyt meille tulee joku tosi huono vitsi mieleen, mutta no, annetaan sen olla. Sitten vasemmalla heti on pesukone. Se on tommonen kapea 40-senttinen. Ja voin paljastaa teille, että ei kannata pitää permanenttitussia labratakin tossa, kun se jos pesee sen 90, koska se tulee pahan jälkeen. Ja se ei tosiaan siis irtoa, se on siinä nyt forever. Ei se siis irtoa sitten vaatteisiin kanssa. Ei sinänsä kyllä haittaa, se on vaan tommonen persoonallinen silaus, jota on siis myös tässä kulmassa. Great. Sitten seuraavana on mun kosmetiikkakärry. Eli siinä on yllättäen hirveästi Veetin tuotteita tässä päällä, kun ne on nyt vähän mulla testikäytössä. Ja on Digin hiuksettavia hoitsikoita ja yksi hyvä puhdistava näköjään seassa. Ja sitten toisella hyllyllä on vähän hiusvärejä ja epilaattoria ja sitten noita hiusmanmyötä en ikinä käytä, eli muotovaahtoa. Ja sitten L'Orealin suoristava ja kiharrusneste, ne vaan jotenkin on unohtunut sinne. Sitten pesuaineet. On siellä Digin naamiokin tuossa. Mä en tiedä miksi se on tuolla alahyllyllä tolleen arestissa, mutta ehkä se dikkailee hengätä siellä. Sitten jos mennään tänne suihkutilaan, siis tuolla nurkassa on suihku. Tuossa on tuo pesukone. Eli siis tuolla on mun... Sitten kun täällä on märkä lattia. Se oli sitten hitto eikä mikään muu kirosana. Niin siis tuolla on mun digit. Osa niistä. Ja kuukauden tuotehyllyllä, jonka esittelin aiemmin, on nyt sit headshottit, koska mun superstarit loppu eilen. Voitteko kuvitella sitä draamaa? Siinä on roskiksessa. Thanks hei. Täytyy tilata uudet. Tosin en mä ehkä tarvi. Ja Avonin suihkusaippuat, ne on niin ihanan tuoksuiset. Toinen on luumunektariini ja toinen banaani ja kookosmaito. Ne on syötävän hyviä. Sitten siinä on mun pesusieni. Ja sit kuorintahanska. Ja moppi ja toi ämpäri, mutta ne nyt ei yleensä tuo hengaa. Sitten siellä on toi nyppyhieroja, eli siis selluliittihieroja vanhan kansan sanoin. Mikäli ja sillä saa mukavasti verenkierron kiihdytettyä treenin jälkeen. Ja lihakset rentoutuun. Sitten lavuaarin päällä siellä on Oriflamen jalkapylpyä, jalkakuorintaa, sitten Avonin puhdistusgeeli kasvoille ja mikäs Oriflamen kuorinta-aine. Sitten on Bustadorista muisto, sellainen mini Pepsodentti. Jätin pari itsellekin silloin, kun niitä jakelin aikanaan kavereille. Ja sitten on karvanpoistolasta ja hunajasaippua. Sitten peilikaappi, joka on siis just näin hyvällä korkeudella, että siitä ei näe oikeastaan mitään. Mutta ei tässä oikein voi laskea, kun siinä on sähköt ja kaikki. Isi ei osaakaan sitten. Sitten vessanpyttö on siinä kulmassa. Eli siis jos nyt haluatte täyden kierroksen, niin se on tällainen. Ja ovessa on sitten yksi pikkupyhä, jonka mä oon siis tatkanut salilla. Se on tommonen ihanan tumma. Ja ovessa on myös vanulaput ja sit siellä... Aha, tossahan se on. Noniin. Siellä on mun luotikoru. Hyvä tietää. Ja tuolla on tosiaan sitten mun kalakoru. Mä en tiedä miksi mä jemmailen näitä mun koruja kaikki hoituitin paikkaan ja sit niihin vaan törmää sillä sattumalta. Mut joo, eipä tässä sitten muuta. Eli nähdään taas jonkun fiksumman postauksen merkeissä.